Ui, kattokaas mikä herkku mulla on siinä vieressä. Pizza! Pizza. Tervetuloa takaisin kanavalle. Ihan tähän videon alkuun tehdään pikkunen maisteluvideo. Meillä on testissä kotipizzan uutuus Diavola pizza, eli tulinen salami pizza. Erittäin herkullisen näköinen, tällainen oikein punainen. Tässä on salamia, chilirouhetta ja Diavola salami, tommosta mössöä, tommosta salamitahnaa tai mitä toi on, tommosia paloja tuolla, tommosta köntsää. On kyllä erittäin maukas. Tää ei niinku kaipaa mitään. Tässä on, ei ole liian tulinen mitenkään, ei ole semmonen sopivasti potkua, mutta ei mitenkään. On siinä ennemminkin mausteinen, no kyllä siinä on tulisuus, mutta ei mikään todellakaan mikään liian tulinen, ei niinku yhtään liian tulinen. Makua on kyllä, suolaisuus on hyvä, ei tarvitse mitään suolaisia, mitään aurajuustoja tai muita siinä. Eikä mitään muitakaan lisätäytteitä niinku kaipaa, vaikka tässä ei ole kun salamia ja Diavola salamia niinku täytteenä, niin on kyllä hyvä. Tonnikala tähän voisi sopia vielä, jos jotain haluaa vielä niinku lisäksi laittaa, niin tonnikalaa ehkä kokeilisin. Tässä Diavolassa on jännä sellainen pian makeus, vähän niinku semmoista sweet chili tyylistä juttua. Tosi hyvä, on kyllä. Ehdottomasti jatkoon. Mutta asiasta toiseen. Minä ostin asuntoauton. Joo, tossa tuli eteen semmonen vähän puolivahingossa semmonen Hymeri 92, vanha Hymeri. Mun ei pitänyt välttämättä sekaantua enää noihin vanhoihin Hymereihin, vaan mun piti ostaa sitä seuraava uudempi malli, semmoinen 97-2003, jotain siltä väliltä, mutta näin nyt vaan kävi, että palataan vanhaan syystä, että mä sain sen nyt niin halvalla. Puhutaan siis ihan muutamasta tonnista. Ei nyt mennä sen tarkempaan hintaan, mä paljastan hinnan sitten joskus, mutta ihan puoli ilmaisiksi. Ja niin siisti kuntoinen kuitenkin, että oli pakko ostaa. Oli ihan pakko ostaa pois kuleksimasta niin sanotusti. Ja ostin sen vähän sillä asenteella, että katsotaan mitä siitä tulee tossa kun kevät alkaa kohta jo olemaan ja kelit lämpenee ja aletaan pysyä siellä plussan puolella niin sanotusti, niin sitten nähdään, että missä kondiksessa se oikeasti on. Kaikin puolin se vaan on hyvässä kunnossa. Mä en siitä nyt mitään sen kummempaa huonoa ole löytänyt. Sisusta on ihan täysin niinku tosi siisti kuntoinen. Ulkokuori on tosi siisti kuntoinen, ei ole mitään pullistumia, ei mitään tämmöisiä irvistelyjä missään eikä mitään. Tosi siisti kuntoinen. Vessakin oli tosi siisti kuntoinen ja kasettivessa. Ja se on se 544 malli sisustaltaan, se varmaan yleisin malli, tosi hyvä malli. Ei niinku mitään, kun ei mitään valittamista on, niin oli se pakko ostaa pois kuleksimasta. Onhan siinä siis laittoa, onhan siinä jotain laittoa, eihän se nyt tollanen vanha muutenkin, niin aina niissä on jotain laittoa. Ja tossa nyt ensimmäiseksi tekniikan puolelta, niin no renkaat pitää ostaa ja nyt ostan sitten tällä kertaa hyvät renkaat ihan ostan yhdet renkaat, eli hyvät renkaat. Varmaan Michelin Agilis tai joku vastaava. Saa muuten laittaa hyviä kesärenkaita, mitkä on teidän omat suosikit, niin kesärenkaista puhutaan, niin kommentoikaa alle omat suosikit. Tosiaan siitä tekniikasta, niin startti lyö tyhjää kylmänä, ei se sitten enää lämpimänä mä nyt en tiedä vaikuttaako se lämpö siihen varsinaisesti mitenkään, mutta kylminä aamuina se lyö tyhjää startilla jonkun 1-3 kertaa ennen kuin se starttaa, että uusi startti siihen pitää hankkia. Ja sitten tossa on niin onnettoman pieni laturi, siis 45 ampeeria antaa Hymerin tai Fiatin laturi. Niitä on 45 ampeerisia, 55 ampeerisia ja 65 ampeerisia. Tossa on se pienin 45 ampeerinen. Eihän se riitä mihinkään. Et jos mulla tulee 50 ampeerinen ajonaikainen lataus, se on tosin säädettävä, että sen voi itse sitten säätää vaikka 10 ampeeria, jos haluaa, mutta
Eihän niin kuin 45 ampeerin laturilta ei yhtään mitään. Ajovalotkin vie jo varmaan puolet siitä. 55-wattiset polttimot. Niin. Laturi pitää ensin päivittää. Mä en tiedä, saako tohon nyt mitään muita latureita. Löytyykö mitään jotain 90 laturia tai mitään, että Ducaton suoraan käyviä on vaan 65 amperia asti, mutta en tiedä, onko joku saanut jonkun muun merkin laturia käymään suoraan. Kävisikö joku? Olisihan se hyvä, jos siellä olisi vähän potkua siellä laturissa. Tommoinen on ihan naurettava joku 45 amperia, ei vitsi. Mut joo, startti, laturi, jakohihna tietysti pitää vaihtaa. Toihan on siis 2 puolikkaalla dieselkoneella. Ilman turboa, ilman ohjaustehostinta. Ei minkäänlaista ylimääräistä härpäkettä siellä, että ensin mä olin silleen, että ei vitsi, eikö tässä ole turboa, eikö tässä ole ohjaustehostintakaan. Ajolle koneessa on tehot täysin talleen, se on yllättävän pirtsakka. En huomaa kovin suurta eroa siihen turbomalliin, jos nyt rehellisiä ollaan, että ei se niinku, ei voi laiskaksi haukkua kyllä. Ohjaustehostinkin, niin tossahan kuuluu olla 185, 80, 14 renkaat. Niin nyt sellaisia kiekkoja. Nehän on melkein kuin jarrulevyillä ajelliset. Eihän se, niinku, siinä ei paljon ohjaustehostin tarvitakaan. Kyllä sen ohjauksen niinku huomaa, että se on erilainen, että käyttäytyy vähän eri tavalla, mutta varsinkin niinku jyrkkiin jostain risteyksestä kun kääntyy, niin pitää vähän enemmän kääntää, niin sitten sen huomaa. Että ei siinä ohjausta, ei tuollaisessa perusajelus niin huomaa yhtään mitään eroa. Ei se ole. En kaipaa kumpaakaan turpaa enkä ohjaustehostinta. Yksi, minkä mä ostovaiheessa tiesin, mulla oli kosteusmittari mukana ja mä suosittelen tällaista pallopäistä kosteusmittaria. Näitä myydään esimerkiksi Biltemassa 69 €. Tää on mun mielestä ehdottomasti kaikista paras kosteusmittari, koska tällä ei tarvi painella mitään piikkejä mihinkään vaneriin, ei tule mitään jälkiä ja et sä oikein niin kuin joka paikkaa pääse sellaisella piikkimallisella muutenkaan. Täällä pystyy tämän pallopään työntelemään vähän mihin sattuu. Sillä näkee tosi hyvin. Se ottaa jostain 4 sentin syvyydestä kosteudet. Erittäin hyvä, hintaansa nähden tosi toimiva. Mä oon silloin Ivekossakin, niin käytin tätä, kun sinne tuli ne vedet sinne, niin mä mittailin sieltä, kattelin niitä vanereita ja rimoja sieltä, niin tosi niin kuin luotettavan oloinen, että mä en ehkä suoraan luottaisi niihin lukemiin, vaan siihen lukemien vaihteluun. Et vähän pitää niinku maalaisjärkeä käyttää siinä. Ja jos käytätte tollasta, niin huomioikaa, että se reagoi sitten metalleihin. Jos siellä on ruuvia, piuhoja menee seinän sisällä tai jotain alumiiniteippiä tai alumiinikiskoja tai jotain, niin se reagoi sitten vahvasti niihin, se näyttää kaikki metallit niin märkänä. Mä menin tommosen kosteusmittarin kanssa katsomaan sitä hymeriä. Vanha hymeri kun on kyseessä, niin totta kai sieltä löytyi Alkovin sivuikkunoiden etupuolelta, kun se Alkovi kääntyy tälleen, niin sen etusivuikkunan ja sen Alkovin kaaren välissä, siinä on sellainen 20 sentin niin kuin seinäkohta, niin siinä oli sellainen kämmenen kokoinen läntti repsikan puolella ja sitten kuskin puolella oli sellainen niin kuin noro. Kapea, pystysuorainen noro, kosteaa. Se ei ollut sieltä edestä eikä takaa, ei ikkunoiden ympäriltä kosteaa eikä mitään, vaan sellainen noro. Ja mä ajattelin, että voisiko siellä olla joku rautakisko tai joku, mutta mä en usko. Siinä on tapettikin vähän rutussa, eli näin ollen Alkovi menee ensi kesänä purkuun. Et se on semmoinen iso homma, tai isoin homma tossa nyt ensi keväällä ja alkukesästä, että mä puran sen Alkovi ja mä tsekkaan missä kondiksessa se on ja laitetaan se Alkovi kondikseen. Tarviiko sitten, kuinka paljon siellä sitten purkaa ja uusia rimoja ja vanereita, niin se jää nyt sitten nähtäväksi, mutta niin halvalla auton sain, että olin valmis ottamaan hieman töitä itselleen. En mä rupea sitä niin kuin täysremonttia tekemään, eikä varmaan tarvikkaa, mutta ostin sen takia, että vähän voin remonttia nyt tohon hintaan tehdä, että nyt sai niin halvalla, niin yllättävän hyvä kuntoisen näköisen auton, että katsotaan nyt. Näillä mennään nyt tässä kohtaa. Toivotaan, että tosta leivotaan meille käyttöauto, asuntoauto ympärivuotiseen asumiseen ja päästään vihdoinkin reissuun. Tässä on nyt talviaikaa vielä, että jotain pientä päivitystä mä sinne autoon teen. Tässä just mä olen esimerkiksi pöydät päällystänyt
DC-fiksillä ihan vaan vähän ilmettä antaakseen. Ja pientä tollaista maalailuhommaa, polttimoitten vaihtoon lediksi ja tollaista, mitä nyt voi talviaikaa tehdä. Et ei siellä nyt mä voin noita pöytiä maalailla ja muita maalailla, mitä saa niin kuin irti ja sisälle, kun ei tuo pakkasessa nyt voi oikein maalailla mitään, mutta kaikkein pientä, mitä tuossa nyt voi tehdä tälleen talviaikaa pakkasessa, niin pientä askartelua tässä nyt teen, mutta odotellaan sitä kevättä, niin sitten pääsee purkuhommiin ja kunnolla maalaushommiin ja tän tämmöiseen, että tosiaan sähköthän siellä menee aika pitkälti uusiksi, että se sähköboksi, mikä siellä on ajonaikaista latausta ja muuta niin kuin tehdastekosta, niin ne lähtee aika pitkälti pois, että sinne tulee sitten se Victronin XS 50 ampeerinen ajonaikainen lataus ja Victronin 30 ampeerinen MPPT-säädin aurinkopaneelille ja sitten mulla on ne Litime 300 ampeerinen litium-akku. Siihen tuli vielä se näyttö lisäksi ja mitäs vielä sitten? No kompressori jääkaappi mulle tulee 85-litrainen Fretzer Pro musta kompressori jääkaappi, jota pystyy ohjaamaan Bluetoothilla myöskin. Se pitäisi mahtua siihen Electroluxin kaasukaapin tilalle ihan heittämällä. Pientä maalaushommaa sitten sinne. Kaappien taustat maalataan mustalla, että ne kaapin ovet ja tämmöiset jää puuväriseksi, tummaa puuta siellä. Ja vähän tapetteja varmaan maalaillaan. Ainakin keittiön tapetit, sen takakeittiön tapetit niin mustaksi. Ja tuommoista pientä LED-valaistusta vähän sinne sun tänne ja mitä nyt tässä nyt ehtii tehdä. Ja tekniikka käydään sitten täysin läpi, vaihteistoöljyt vaihdetaan, moottoriöljyt vaihdetaan, huuhellaan, huohottimet putsataan, jakohihna, laturihihna, laturi päivitetään, startti, uusi, mitähän vielä. Kommentoikaa vielä kaikkea, mitä pitäisi Fiatille tehdä. Mutta tämmönen pikku päivitys tähän kohtaan nyt. Joo, näillä mennään.